Erityisopettajan kanssa näitä alakouluja, kun on käyty tervehtimässä tulevia seiskoja, en sitten tiedä, mikä tämä homma on, mutta kaikkein vähiten erityisoppilaita tulee Kirkonkylän koululta, vaikka niitä on opetettu sillä tosi isoissa ryhmissä. Pienillä koululla, vaikka ajattelisi, että siellä nyt on sitten niin ihanaa, kun on niin vähän oppilaita ja opettaja pystyy varmaan tukemaan sitä oppilasta ehkä enemmän, niin en mä vaan tiedä. Että tuosta Herman Ojalan koululta tulee aina meille semmoista hyvää oppilasaineista. Ja sitten kun olen näitä muita koulun asiantuntijoita jonkun verran jututtanut, niin pienellä koululla on kiusaamista ja oppilaiden keskinäisiä kahnauksia ihan yhtä lailla. Sieltä löytyy huonommin kavereita ja niin päin, että tämä Herman Ojalan koulu ei ole mun mielestä mikään semmoinen kauhea paha paikka. Ja siksi toisekseen, kun mä